tervetuloa Strobesin käsityö tai neule-podcastin seuraan. Mun nimi on Anne ja mä nauhoitan tätä videoa teille täältä Scarboroughsta, Perthistä, Länsi-Australiasta. Ja ihan alkuun tosi paljon kiitoksia kaikille, jotka katsoi mun edellisen videon. Mä luulen, että siitä on nyt 3 viikkoa varmaan aika tasan, kun mä sen julkaisin. Ja sitä ennen oli tosiaan aika pitkä paussi, varmaan 3 vuotta tai jotain sellaista. Mulla on jotain karvaa silmässä nyt heti alkuun. Joo, siis oli tosi kiva nähdä, että ihmiset tuli katsomaan taas mun video ja siellä oli hirveästi kommentteja ja tykkäyksiä ja kaikkea. Kiitos sydämeni pohjasta, oli tosi kiva nähdä, että te vielä mut muistitte. Ja siis nyt ollaan taas täällä. Tänään on keskiviikko 14. helmikuuta 2024, eli hyvää ystävänpäivää vaan teille kaikille. Sen viime jakson jälkeen mä itse asiassa, mähän puhuin siinä ja kyselin vähän teiltä, että jos mulla ei näitä käsitöitä nyt niin tuu tehtyä paljon, että huvittaisiko teitä katsoa täältä enemmän semmoista vlogityyppistä My Day-juttua tai jotain semmoista. Ja siihen oli kiinnostusta. Ja mä aloinkin semmoista kuvaamaan. Mutta mä huomasin, että mä oon aika huono bloggari. Eli sitä tapahtuu ehkä kerran pari viikossa tai jotain, ja sit pitkiä välejä ja ei siinä ollut mitään logiikkaa, niin sitä nyt ei sitten tule. Mutta ehkä mä laitan tähän semmoisen pienen tiivistelmän siitä, että mitä mä oon tehnyt nyt tämän 3 viime viikon aikana. Eli ihan pikku video tähän väliin. No sielläpä sitä näkyy sitä Intian valtamerta ja muutama surffarikin siellä näköjään lilluu vedessä. Tää on välillä varsinkin joulualla, tää on aivan kaauksessa tää paikka, koska tää on nyt varmaan, olisiko tää uusin nyt tämmönen rempattu ja laajennettu iso ostari Perthissä, niin kaikki tulee tänne. Et välillä oli silleen, että ei parkkipaikkaa edes löytänyt.
Ja nyt sitten Scarborough Beachiin. Täällä on se skeittipuisto. Tuolla on tommonen skatebowl taustalla. Vähän seinäkiipeilyhommaa. Täällä on lisää skeittipuistojuttuja. Tuossa meni just toi tommonen keltainen helikopteri. Niin se on Hain-spottauskopteri. Eli se aina pörrää täällä kesäisin joka päivä pitkin päivää näitä rantoja pitkin ja kattelee ylhäältä sitten, että näkyykö haita vai ei. Ja mä oon nyt menossa kasvohoitoon ton hotellin kauneushoitolaan. Eli siellä sitten 1,5 tuntia nautiskelen. Elikkä, siis tässä välissä mä oon nyt liittynyt kuntosalille. Päätin, että kun ei tarvi nyt töissä käydä, kun mä tosiaan on in between jobs, eli työtön, niin on sen verran paljon aikaa, että mä liityin kuntosalille ja mä yritän nyt kuntouttaa mun vasenta lonkkaa. Eli 9 kuukautta sittenhän mulle sattui niin, että mä mursin mun lonkan. Mentiin poikien ja Jamesin kanssa. Mä olin jo kauan aikaa luvannut niille, että mennään hiekkalautailemaan tonne 1,5 tunnin ajomatkan päähän pohjoiseen. Siellä on semmonen pieni kylä kuin Lancelin, jossa on aivan järkyttävän isot hiekkadyynit ja siellä vuokrataan sitten hiekkalautoja ja muuta. Mentiin sinne. Oli kivaa, kunnes minä mursin lonkkani. Kaaduin pois siitä laudan päältä suoraan lonkalle ja sehän murtui. Sieltä ajettiin sitten sairaalaan ensiapuun, jossa mä olin 1 yön ja sitten mä pääsin kotiin ja se oli semmoinen 2 kuukautta keppien kanssa. Koikkeloin täällä menemään ja ei tarvinnut leikata eikä mitään, että se silleen parani itsestään, mutta eihän se nyt vielä ihan kunnossa ole, että pikkusen sitä särkee ja jos niinku pidemmille lenkeille menee tai jos makaa sillä puolella tai jotain, niin mä ajattelin, että nyt mennään kuntosalille ja otetaan sieltä oikein semmonen kunnon ohjelma, että mä pystyn sitten niitä lihaksia sitten taas vahvistamaan, koska mähän en ole tosiaan mitään oikein liikunnallista tehnyt sitten sen jälkeen, kun se lonkka murtuu, että ollaan vaan opeteltu kävelemään uudestaan niin, että ei linkuteta toisella puolella ja muuta. Ja sitten tuosta videolta näkyy myös meidän uusi perheenjäsen, joka tulee tänne noin 3-4 viikon päästä. Eli me otetaan koira. Ja käytiin sitä sitten katsomassa tuossa 2 viikkoa sitten ensimmäistä kertaa ja saatiin valita meidän pikkupoika. Eli nämä on siis German Shorthair Pointers, mikä on varmaan suomeksi, olisiko se lyhytkarvainen saksan seisoja. Joo, niin semmosia ilouutisia. En malta odottaa, että me saadaan pikkunen kotiin. Mutta josko lähettäis katsomaan näitä mun neuletöitä.
Eli mulla on yksi valmis ja sitten mä näytän vähän muutamaa tommoista keskeneräistä, joista itse asiassa aika moni on uusia keskeneräisiä ja sitten on pari tommoista peittoprojektia vanhempaa, mitä vilautan, joihin mä oon muutaman rivin laittanut lisää. Elikkä sen valmiin projektin näittekin jo ei se ollutkaan täällä, viime videossa. Eli se oli tää kauluri. Tää on nyt sit valmis. Paitsi että tätä ei ole höyrytetty eikä mitään, eli ei ole viimeistelty sillä lailla ja mulla on vielä laittamatta nuo napit, kun en ole jaksanut etsiä, että missä on mun nappivarasto. Mutta siis tää on muuten valmis. Laitetaanpa nyt päälle, niin näette kuinka se istuu, vaikka tosiaan tää vois voinut ehkä silittää, niin olisi vähän nätimpi, mutta siis tämän näköinen. Ja sittenhän tää napeilla pannaan kiinni näin. Ja sit se voi, jos se on superkylmä, niin voi nostaa ihan näin ylös asti. Ja mähän sitä vähän ahdistelin viime videossa, että kun mulla ei lanka riittänyt ihan kokonaan, mun piti laittaa sitten tää reunus eri langalla. Mutta eipä se mua kauheasti haittaa, musta se on aika kivan näköinen. Eli katsotaanpas nyt, annas kun mä katon täältä tietokoneelta. Eli ohje oli semmonen kuin kylmille ilmoille, ilmanen ohje. Suunnittelija on Satu Grön. Ja mä oon käyttänyt tässä Filcolaanan arvettaa kaksinkertaisena. Ja sitten mulla on siinä vielä kulkemassa Garn Studion Drops Lace mukana. Ja sitten tämä helmineule tässä reunuksessa. Tää on jämää. Wool Me Once Fibersin. Katsotaan nyt, jos mulla oikein se ei ollut tuo. Täällä se on. Wool Me Oncein Merino sokkia värissä Snuggle Smuggle. Mähän sanoinkin tämän viime kerralla. Ja sit siinä on myös se Dropsin Lace mukana. Tämä Dropsin Lace. Siellä on ne speksit. Samat speksit löytyy myös mun Ravelry-projekteista. Että tämä on nyt tehty ja mä oon jopa päätellyt langan päätet. Enää tarvii höyryttää ja sitten ommella nuo napit, niin sitten se on valmis odottamaan sitä meidän Suomen reissua. Eli se oli aina nyt valmis. Sitten, no kerrotaanpa nyt, mitä mä oon aloittanut sitten sille koiralle. En oikein ole varma, minkä takia aloitin tän. Tuli vaan semmonen inspiraatio. Elikkä mä ajattelin, että jos mä teen sille hihnan, siis talutushihnan. Ja rupesin sitten 18-säikeisestä liinakalalangasta virkkaamaan tätä Molla Millsin kettinkiä. Ja siis tämähän nyt on aika siis jäykkä, mutta kuitenkin nämä kettinkipalaset tälleen niinku pyörii ja liikkuu, et en mä tiedä onko se paha. Katsotaan mitä tästä tulee. Tää on tällainen, että kun haluaa jotain pikkusta väkertää tässä sohvalla, niin sitten voi tätä aina tehdä. Et kyllähän tähän aika monta lenkkiä pitää tehdä ennen kuin tää on sopivan pituinen. Mutta katsotaanpa miten, tää ei ole ihan täysin, siis malli on Molla Millsin, mutta siitä kirjan ohjeesta mä pikkusen erosin niissä silmukkamäärissä ja muissa, koska siitä olisi tullut mun mielestä liian isot nämä lenkit. Eli mä laitoin 30 ketjusilmukkaa aloitukseen ja sitten mä teen 6 kerrosta näitä kiinteitä silmukoita tähän.
Et ohjeessa mun mielestä oli 55 silmukkaa se aloitus, ketjusilmukat ja sitten 5 kerrosta noita kiinteitä silmukoita. Et mulla on vähän erilainen ja virkkaan 3,5 millin virkkuu koukulla. Ja tosiaan tää oli tätä 18 säikeistä kalalankaa. Että sellainen on ensimmäinen uusi keskeneräinen projekti. Sitten näytetäänpä vaikka tämä. Elikkä mä sain ystävältä joku aika sitten tämmöstä mohair-lankaa. 2 värissä. Mun ystävä sanoi, että joo, että hänellä on tätä, että on niinku 10 kerää tätä pinkkiä ja 7 kerää tätä liilaa. Että hän ei pysty sitä käyttämään, koska se niinku pölyää liikaa ja aivastuttaa. Ja ei mullakaan ollut mitään sellaista, että mitähän mä nyt mohairista tekisin itselleni. Mut sit mä sanoin, kun tää oli kuitenkin kiva, täällä on hirveästi täällä Australiassa on paljon semmosia niinku mohair-lankoja, jotka on niinku akryyliä ja semmoista niinku ei luonnonkuitua, semmoista muovihässäkkää. Mä en niistä tykkää, mutta tämä oli tällaista Thoroughbredin Charisma Mohair, joka on 70% mohairia, 15% villaa ja 15% nailonia. Niin mä ajattelin, että tää oli aika kivan oloinen lanka. Ja tässä on, nämä on 50 gramman keriä ja tässä on 185 metriä siinä 50 grammassa. Niin näistä pinkeistä sitten lähdin tekemään tämmöstä ihanaa peittoa, joka ei näytä miltään, koska se on pyöreä peitto ja se on nyt niin pyöräpuikoilla. Mutta mä koitan näyttää Teidän pitäisi varmaan mennä katsomaan kuvia netistä, että näkisi paremmin. Tää on siis, oliko tää Anna Johannan kotipeitto? Joo, Anna Johannan kotipeitto. Eli tästä tulee sellainen 2 metriä halkasijaltaan oleva pyöreä peitto. Tietysti näyttää tosi paljon ihanemmalta jostain sellaisesta ei-pörrälangasta, koska tää on tosi kaunis pitsi tässä. Ja mulla siis on tosiaan 1850 metriä tätä lankaa. Teen tätä 4 pyöräpuikoilla, 4 millin pyöräpuikoilla siis. Ja saattaa olla, että mulla ei ihan tarpeeksi lankaa oo siihen niin kuin ihan täyskokoiseen peittoon, mutta mä voin sitten jättää, kun siellä on semmosia kerroksia, jotka, tai niin kuin tässä näkyy näitä tällaisia kerroksia, jotka toistuu, niin mä voin sitten jättää vaikka yhden toiston pois tai jotain sellaista, jos näyttää, ettei mun lanka riitä. Mutta siis tällainen. Tää on nyt hetki aikaa ollut lepäämässä. Mä kudoin tätä aika paljon sen mun edellisjakson jälkeen. Mutta nyt sitten on vähän kiilannut muut jutut edelleen. Mutta tää on tosiaan täällä tulossa. Ja pitääpä sanoa muuten yksi juttu tästä langasta. Mulla, onkohan tää nyt 3. kerran, minkä mä oon alkanut tähän. Tai siis tähän ei ole kudottu 3 kerää, tähän on noin 2 kerää kudottu, mutta tää on 3. kerran, minkä mä oon aloittanut. Koska 2. kerran, minkä mä aloitin, siinä tapahtui tällaisia. Siinä oli aivan hirveästi tällaisia ihan pikkusia pätkiä vaan. Ja mä en nyt oo ihan varma. Se taitaa olla tämä kerran, koska mä oon tässä nyt kerinyt vähän ja katsonut, että se saattoi olla vaan tuossa yhdessä kohdassa. Että nyt täällä näyttää olevan pidempää pätkää tulossa, että ehkä siinä oli vain
joku virhe tossa yhdessä kohtaa. Että katsotaan, että mä toivon, että nämä kerät on muuten sitten ihan normaaleja, koska muuten on vähän paniikki, koska mä luulen, että tää on varmaan aika vanhaa lankaa myös, että mä en tiedä saako sitä edes enää sitten mistään. Mutta sellainen oli toinen uusi projekti. Sitten väläytän ihan pikaisesti tätä mun yhtä peittoa. Eli siis tää on tämmönen DK-vahvusten jämälankojen tuhoamisprojekti. Eli ihan tää isoäidin, mikä tää on, Granny Stripe, siis sama 3 pylvästä ketjusilmukka, 3 pylvästä ketjusilmukka, semmosella mallilla teen tätä. Ja tosiaan teen näitä raitoja ihan kaikilla mun jämälangoilla, DK-vahvusilla tai sitten fingerin vahvusta on laittanut tuplana. Ja sitten joka toinen rivi on valkeeta. Katsotaan nyt kuinka iso tää on. Kauheeta kun pitää könytä tästä sohvalta ylös, mutta alkaa tällä jo ihan kivasti oleen koko. Että pikkusen pitää vielä tehdä, niin sitten on tarpeeksi pitkäkin, että mahtuu kunnolla sen alle. Mutta tää on tosiaan sellainen, mitä mä teen aina rivin silloin, toisen tällöin. Mä innostuin tekemään tätä aika paljon. Nyt kans tässä välissä, näiden jaksojen välissä. Ja se oli itse asiassa mä liityin sinne kuntosalille 5. päivä helmikuuta. Se oli maanantai. Ja silloin maanantai-iltana mä mietin, että kylläpä pakottaa niin kuin näitä kyynärvarsia. Ja mä mietin, että ei kai nyt ihan pari tuntia jymin jälkeen niin heti rupeen niin kuin kolottamaan. Ja olin ihan ihmeissäni, että kylläpä oli tehokas kuntosalikäynti. Ja sitten mä rupesin illalla virkkaamaan tätä peittoa. Ja sitten mä olin, että ei. Tää on kyllä virkkaamisesta johtuva niin kuin injury. Mikä se on? Eli siis se oli vaan siitä, että kun pitkästä aikaa rupesin virkkaamaan, niin se liike oli sitten rasittanut näitä mun käsiä, että sitten tuo peitto jäi vähän jäähylle hetkeksi aikaa. Ja sitten mä otin toisen peiton. Tämä on mun ikuisuusprojekti, siis tämä on aloitettu yli 9 vuotta sitten. Eli pingviinipeitto Finskille. Ressukka Finski, se ei ole vieläkään tätä saanut. Mutta eiköhän tää jossain vaiheessa valmistu. Mä oon nyt aika monta neljötä on siis tehty näistä pikkusista isoäidin neljöistä, 2 kerroksen isoäidin neljöistä, jotka sitten ommellaan yhteen. Eli tää on semmonen pikselipeitto ja kuvaksi tulee pingviini. Teen tätä puuvillasta, eli semmonen kuin Bendigo Woolen Mills. Se on sellainen kehräämä tuolla Australian itärannikolla ja niillä on tosi kivoja lankoja. Tää on niiden ihanan pehmeitä puuvillaa. Ja mäpä taas könyen tästä sohvalta ylös ja näytän teille pingviinipeiton, missä vaiheessa se on. Noniin. Elikkä tämmönen. Pikkusen on täällä toisessa reunassa vielä tekemistä. Eli tähän tulee yhteensä 650 tämmöstä pientä isoäidin neliöä. Ja siis yhden isoäidin neliön kanssa ei mene kauaa. Siinä menee joku 4 minuuttia, mä oon joskus kattonut. Ja mä aloitin tän niin, että mä sitten ne niinku yhdistin jälkikäteen. Mut sitten hetken päästä mä hoksasin, että näähän pystyy silleen yhdistämään samalla, kun sitten
tekee tota viimeistä kerrosta. Eli mä oon ruvennut ne virkkaamaan nyt sitten yhteen aina viimeisellä kerroksella, mikä on paljon kivempi. Et sitten näkee suoraan, kun tää peitto kasvaa myös. Et se on niinku tavallaan inspiraation kannalta ihan kiva. Tosin nyt mulla on enää jäljellä suurimmaksi osaksi vaan tota reunaa. Eli tumman sinistä ja vaalean sinistä ja sitten vähän valkeeta, että tavallaan se inspishän tosta on poissa, että ei siinä näe enää sitä pingviiniä ja sen edistymistä, mutta jotain kuitenkin. Kyllä mun pitäisi taas, täällä on yksi toinen projekti nyt taas kiilannut sitten eteen, että pitäisi tohonkin aina välillä sitten niin keskittyä. Vähän teetä. Musta tuntuu, että mä jotenkin hirveästi kiirehdin nyt tämän kanssa. Että en tiedä miksi. Mutta saadaanpa ainakin aikaiseksi ja sitten ehkä tulee vähän lyhyempi video ja sitten se saadaan sinne YouTubeenkin ihan niinku kivuttomasti. Mut viimeinen aloitettu projekti, uusi keskeneräinen, on tämmönen neuletakki nimeltä Henry Cardigan. Suunnittelija on Johanna Gerisch. Elikkä tää on maksullinen ohje. Löysin sen Ravelrystä. Ja aivan tosi... Pystyisinköhän mä näyttämään sen tässä? Katsotaas. Katsotaan, jos mä pystyn näyttämään sen tästä tietokoneen ruudulta teille. Eli tää on tämmönen mohair neuletakki. Tommonen. Elikkä siinä on niinku... Se on sileätä neuletta. Ja sitten siihen tulee semmoset moss stitch. Mikähän se on suomeksi? Mut sillä moss stitchillä siihen tulee sellaiset raidat tällä lailla ja sitten tonne hihoihin kanssa. Tosi nätti malli. Ja sopii just tälle langalle. Eli tää on sitä samaa Karisma mohairia. Niin kuin se vaaleanpunainenkin. Ja mä neulon tätä 4,5 millin puikoilla. Ja katsotaan nyt. No, mä oon nyt keskellä kerrosta tässä tietysti tyhmästi. Mutta tämän verran on tehnyt. Eli täältä on hihat eroteltu. Ja sitten täältä kainalosta alkaa tuo... Onks tää helmineule sitten moss stitch? Kutsutaan sitä nyt helmineulaksi. Eli vuorotelle oikein nurin. Niin siitä justiin alkaa tuo... Se niinku kolmiona menee tuolta kainalosta ja sitten se tulee tohon eteen niinku. Ja mä oon just täällä tehnyt 2 kerrosta, missä sitten alkaa se sileä neule kans, että tosta tulee sellainen viiva. Ja mä teen, mitähän mä teen, kokoa 3 muistaakseni. Ja sitten tähän pitäisi tulla sellaiset ihanat pöyheät hihat, semmoset isot tilavat pallohihat. Ja raglan lisäyksillä on tehty ja semmonen. Tää liila ei ole mun väri ollenkaan, tai siis liila ei ole mun väri ollenkaan. Mä en yleensä siitä tykkää, mutta tämmönen laventeli, vaalean liila, semmonen puhuttelee mua. Ja senpä takia sitten ajattelin, että tästä tulee kiva, ja mä ajattelin, että tää voisi olla tosi makea. Kun mulla on valkeat farkut, niin ehkä vaan ihan semmoisen vaalean ja valkoisen kanssa sitten, niin kun täällä nämä kesäilmat alkaa vähän viiletä, niin ehkä tää voi sitten joskus heittää päälle. Että nythän täällä on tosiaan, meillä on kesä Perthissä ja Australiassa. Tänään ei vissiin ole
ei kun kyllä tänäänkin on kuuma tulossa. Mä oon vaan just käynyt tuolla gymillä aamulla ja silloin ei ollut vielä kuuma. Mut katsotaanpa mitä sanoo tämä virallinen ennuste. Mä luulen, että kyllä ne meinas, että 37 tai jotain. Katsotaan tänne meille. Meillä on täällä aina, kun mulla on tässä rannan ääressä, niin täällä on aina pikkusen viileämpää. Eli 36 astetta on ennustettu tälle päivälle. Huomenna 40 pitäisi mennä rikki. Ja sitten perjantaina laskee alle 30. Mutta tosiaan, aika lämmin päivä tänään, 36 astetta. Ja kun on ystävänpäivä, niin meillä on suunnitelmia. Pojat on isänsä luona tällä viikolla. Ja James ja minä, tää on meidän toinen ystävänpäivä yhdessä, tai Valentine's Day. Niin mennään tänään sitten elokuviin. Ja täällä on tosiaan Aki Kaurismäen Fallen Leaves. Onkohan se suomeksi sitten pudonneet lehdet? Mä en ole itse asiassa varma, mikä on suomenkielinen nimi sillä. Mutta siis Kaurismäen uusi elokuva on täällä tuolla Cityssä yhdessä elokuvateatterissa. Niin Facebookissa sitten Perthin suomalaisryhmissä siellä on tietysti sana kiertänyt ja mäkin sitten varasin heti meille liput. Mä olin, että no tähän on kiva. Ja mennään sitä katsomaan. Me ollaan miesvailla menneisyyttä ollaan Jamesin kanssa katsottu aiemmin ja hän tykkäsi siitä Kaurismäen tyylistä ja suomalaisesta puhumattomuudesta ja muusta tällaisesta, että tänä iltana lippuihin sitten kuuluu lasillinen kuohuvaa ja sitten sydänkonvehti, suklaakonvehti, eli menemme hienostelemaan näin. Mut kattelin vaan lämpötilaa, että voi olla, että ihan vaan mekko päällä sitten lähdetään sinne menemään, koska niin on kyllä niin kuuma, että illallakin pitäisi olla vissiin 25 astetta yön yli. Ei sinne paljon tarvi mitään erikoisempaa sitten laittaa päälle. Pitää katsoa, että jos elokuvateatterissa on vähän viileä, niin jos jonkunnäköisen puuvilla neuletakin siihen sitten heittää harteille mukaan. Mut hei, mä unohdin sanoa, mitä mulla on päällä. Mullahan on siis Sari Nordlundin, tämä on se varma malli. Eli könytään taas se. Siis mä oon tämän tehnyt, onko se Sandnesgarnin Tynnlinestä joskus vuosia sitten. Ja jätin siis ihan näin, että täällä ei ole minkäännäköistä hihaa, että oon vaan tehnyt sit resorit tähän. Ja tää on aivan ihana paita, että mä käytän tätä aivan hirveästi. Ja tää on tosi hyvä tälleen niinku ihan vaan shortsien kanssa, farkkujen kanssa. Ja sit sitä voi käyttää tietysti niinku, jonkun tiukan hameen kanssa tai jotain, jos haluaa vähän muka hienostella. Mutta tää on aivan ihana paita ja materiaali on tänne meidän ilmastoon ihan loistava. Pesee hyvin, kaikkea semmoista, että tää on kyllä suosikki. Ei ollut kaikista ihanin tehdä, koska tämähän on tehty 2 kappaleena. Ja sitten kun tää kuvion ulkopuolella oleva osa, tää on niinku nurja. Joo, siis täältä sisäpuolelta tää on aina oikein. Niin ja sitten tää selkäkappale on kans. No se oli ihan ok, mutta se tietysti piti mennä edestakaisin, niin siinä oli nurjan neulomista aika paljon. Ja sitten täällä näkyy joissain kohdissa, kun mulla oli aika pitkiä taukoja siinä, kun mä tätä neuloin, niin tässä huomaa, että on niinku, on vähän tämä käsiala muuttunut tai sitten se on levännyt niillä puikoilla niin kauan tai jotain, mutta
se ei käytössä haittaa. Mä tykkään tästä aivan hirveästi. Ja tekis mieli neuloa toinen, mutta siinä pitää olla semmoisessa mielentilassa, että jaksaa sitten tätä kuvioa tehdä, mutta tää on kyllä aivan tosi ihana. Ja mulla olisi vielä näitä Sundance Gardenin Tynline semmosessa sinivihreässä ja sitten luonnonvalkoisessa värissä. Et jos teillä on jotain ideoita tämmöisille kesäisemmille paidoille, mä ajattelin, että joku toppi olisi kiva, semmonen vähän niin kuin spagetti-olkain toppi tai joku sellainen, semmoista mä nyt kattelen. Mut jos löytyisi semmonen ohje ja sitten joku toinen tällainen vähän niin kuin teepaita-tyyppinen paita, että se olisi semmonen olisi aika kiva kans, että antakaa mulle ideoita, jos teillä on. Mutta tää on varmaan nyt tämänhetkinen raportti täältä multa. Mä lähden tässä valmistautumaan tähän ystävänpäivän illanviettoon. Ja jos tykkäsitte videosta, painakaa sitä peukkua. Tilatkaa mun kanavaa, jos ette vielä ole tilannut. Ja kommentteja saa aina laittaa tohon alas. Kirjoitella niitä on kiva lukea, vaikka en kaikkiin kyllä vastaakaan. Jos teillä on kysymyksiä, mä kyllä vastaan. Muuten mä painan sydäntä teille, että tiedätte, että mä oon ne lukenut. Yes. All right. Ensi kertaa. Moikka ja hyvää ystävänpäivää.